Joo, tässä taas. No, Yhdysvalloissa on vähän paljastua aina mielenkiintoisia asioita ottaa huomioon se yhteiskunnan jännittyneen tilan. Ää, tässä ihan äskettäin toi projekt Veritas, niin kuin, joka vähän on paljastellut mielenkiintoisia asioita mediayhtiöistä. Tässä oli nyt paljastunut, että on oh toi PBS, sellainen mediayhtiö, niin siellä eräs lakimies, joka toimii yhtiön palveluksessa, niin, niin kertoi, että jos ne olisi hävinnyt vaaleet, niin hän on sanonut, että me olisimme menty heittää polttopulloja ja muita valkoiseen taloon. Aika mielenkiintoinen tilanne sinänsä. Ihan yhtiön lakimies tietyllä tavalla. Jo, jotkut sanoivat, että vähän korkeammassa asemassa, ainakin Linkedin mukaan, <lopuhun> niin se vähän teki mielenkiintoisen tästä tilannetta. Ja kumminkin tässä on se tilanne, missä ollaan. Yhdysvalloissa Suurin piirtein sanotaan, että Trump on verrattavissa niin kuin Hitleriin tai Natseihin sinänsä. Tämä on aika karua näkemystä, niin kuin sillä kärjistetään tätä tilannetta on aika äärimmilleen. Ja sitten siinä se samallakin mies puhuu siitä, miten sen Trumpin kannattajien, jos voitetaan, niin otetaan niiden lapset pois ja niin kuin laitetaan suurin piirtein uudelleen koulutusleirille. Musta tuntuu, että onko tämä joku vitsi tai muuta, vai onko tämä ihan tosissaan, ja minkälaisessa kuplassa tämä tilanne on. Ja tässä niin kuin se sanoo, että niin ihmiset on vaan tyhmiä, mitä amerikkalaiset on tyhmiä ja niin poispäin. Ja sitä kuin Foxin kanavaa, koska se edustaa oikeita laitaa uutisista. Ja mm. muuta vastaavaa löytyy ihan Project Veritasin sivulla, jos joku haluaa itse seurata. Eikä sinänsä aika mielenkiintoista. Tässä osoittaa sen Yhdysvaltain median Täällä ihmiset uskovat, niin että Trump on suurin piirtein Hitler, vaikka Israel on aika hyvässä tekemisissä ja parisen <coughs> sukulaisista on juutalaisia sinänsä. Ei nyt kovin kova natsi voi olla tämän takia pelkästään. Mutta vertauksena tämä toimii. Ja koska ihmiset ja media niin kuin levittää tätä juttua koko ajan, se kärjistää sitä tilannetta entisestään. Eli tässä ollaan aika karussa tilanteessa. No, tietenkin tämä. BBS-yhtiö antoi sille potkut ja sanoi, että se oli joku keskitason laki Vaikka niin kuin sanoi, LinkedIn tiedot näytti, että se oli aika korkealla sinänsä. Tässä miettii, että kuinka paljon sillä on valtaa ja onko tällaisia muitakin ihmisiä niin kuin yhtiön palveluksessa, onko kuinka korkealla, jotka suurin piirtein pitää tällaista näkemystä. Eli aika karua sinänsä. Ja kertoo kai, miten pahasti tällaiset asenteet sit heijastuu valtamediaan ja miten se kärjistää Yhdysvaltojen tilannetta entisestään. Ja toimihan tämä Suomessakin, mutta sitä seuraavassa videossa. <tuh> Eli sanoisin, että Yhdysvaltain valtamedialla on aika rajuja kuplia, kun se uskoo, että e äh, nykyinen presidentti on verrattavissa Hitleriin ja sen kannattajat natseihin, jotka pitäisi, joiden lapset pitäisi ottaa pois ja viedä uudelleen koulutusleireille. Toivottavasti on yksittäinen näkemys, mutta jos se on laajemmalla valtamedian keskuudessa ja muualla. Ja ne levittää tätä niin kuin uutisten kanavina ja muiden ohjelmien välityksellä. Niin, no, onko kukaan ihmettelee, että Yhdysvallat on tässä tilassa, missä se nyt on. Tässä kaikki. jatkuu